Heitä mulle se ase, paina G. Paina G. G. Mä. Se. Heitä vaan. Heitä. No niin. G, joo. Joo. Oisit sä voinut itellekin ostaa aseen. Selvä. Jätät väsyä. Selvä. Kun nukkun nyt huoneessa, oh my god. Ei makmi kuksi mitä FPS, sen tosi liikku niin nopeasti, mitä Breakerin nelosella ei oo. Paina sitä hyväksi. Paina. Joo, näin niin. Hyvä. Hyvä. Jee, kyllä isä, joo. Kyllä isä. Mä en oo sinun isä. Mulla pommii tästä. On sulla ase, paina kakkosta. Paina kakkosta. Ah, niin on kakka, joo. Jep, tule tänne. Seuraa. Tossa on ovi. Isä tänne. Joo. Niin se katsi viholi vastusti, joo. Eli mä nyt aseityy. AK-47 eli Hitman agentti. Sakko seuraa. Ah, joo. Eli Älä mene siitä. Onko se vissi häilykkyli vai? Ei vaan, kunhan mä vaan hiivin. Sun paina shiftiä pohjassa. Niin. Ja sä hiivit silloin. Niin, koko jalka, joo. Okei, yksi jäi. Me vaan pistä pommi kiinni tuohon oranssille alueelle. Niin, takkoi. Mitä vittu, he? Hyi saatana! Se tuli siitä. Hyi, hyi, mä säikein. Hyi, mä säikein pahan kerran, joo. Kunne säikein. Joo, okei. Joo. Tuli vissi vasemmalle pyölölle. Tuu vaan pistää taas pommi kiinni. Pitää. Pitää. Saatana. Onko tuo vitsi, niin se ovessa tuli tuo. Jep, ota tuo, ei tarvii ostaa aset. Niin työ, jää. Hyvin opit pelaamaan tätä kohta. Ehkä. Oh, sniper, yy. Siinä oikealle näkki. Apua. Aika pelottu. Oikeelle tyllä. Yeah. Ne on tuolla ylhäällä. Jep. Tuolta ei tule takana jo. Aula. Sitten tuota, painat... Paina... No joo, ihan sama. Tämä on joku Galia, joku... Galia. Mee vaan sinne sisälle. Mee sinne sisälle. Yritä päästä pommin laittamaan kiinni.
Mä katon täällä ulkoa. Kyllä vihollinen. Joo. Yks. Oi, yle kolmas kerros siinä porteissa. Oi, nyt meni toiseen. Saatana. Jos. Elikkä paina nelonen ja kakkonen. Paina 4 ja 2. 4 ja 2. Eiku, niin, paina E4 ja 2. E4 ja 2. Paina. E4. E4 ja 2. Paina nyt E4 ja 2. Saatana. No voi vittu. Ei jästi ne nappi. No. Yksi jäi taas. Oho, vittu kusi. Ei vittu. Ai jaa, se on tuossa kyykyssä. Hyvä. Heitä mulle se ase, paina G. Paina G. G. Mä. Se. Heitä vaan. Heitä. No niin. G, joo. Joo. Oisit sä voinut itellekin ostaa aseen. Ai niin joo. Niin. Siin takana. Oh my god. Me vähän puskettiin liian kovaa. Okei, sitten vaihtuu tän jälkeen puolet. Elikkä sitten me mennään tuonne toiselle puolelle. Mennään vaan sisälle. Taas. Mutta oikein pelin hetken. Ei oo täällä. Sun pitäis tulla tuota pistämään pommia kiinni. Saako? Mitä? Tuu pistää pommia kiinni. Että mä etsin vihollinen. Aika loppuu kohta. Aika loppuu kohta kesken. Oi vittu. Pian vaan meteli. Joku se takka, ooo. Se meni... ovesta meni takka. Kyllä mä yrittän pommi. Oi! Ai ai. Noob. Noob auto. Okei, sitten mennään molemmat tonne sisälle. Sinä ja minä siis molemmat mennään sisälle. Niin, heillä on nyt pommi ja me pitää niinku purkaa se joo. Hyvä. Viimeinen vielä. Se on alhaalla pörrätty. Joo. Sitten uudelleen vaan talo. Mennään tuonne sisälle. Tuolla on ikkunassa. Joo, kierrä tuolta, kierrä sieltä. Mene vielä pidemmälle, sut nähdään siitä helppi. No joo. Ei tuo. Joo joo. Kyllä ei. Ne etsii mua. Joo, vasemmalle pyydellä.
Joo, se vermehi tyllä. Eikä ruvekko mulle. Löysti. Ei. Ehti. Oh. Ehti, ehti. Oi. Oh. Ehti, ehti. Aika hyvin ehti. Miten pommi? Pommi ja. Jep. Joo. No niin, ostit sitten peli huonoimman ase. Tässä on nyt jo. Mä en nyt ette partaita. Oho, ei se. Se ylhäältä, joo. Joo, mä tiin. Se on täällä katolla. Mä käyn hakemassa sen täältä. Tule tää seinä läpi, joku. Ei oo täällä. Ei, mä kuolin. Mä tapoin itteni vahingossa. Joo. Kyllä. Jep. Näinhän se on. Näinhän se on, joo. R-nappi, jöö. Ei vittu, ei se ole tänne. Ykkönen. Ei, ei. Eikö ne näe mun? Oi. Ei se huomaa. Ei ne nähnyt mua. Joo. Joo. Kyllä. Me tarvitaan vielä yksi. Niin sitten ainakin voi tasapeli tulla. Ei, se heti ovi vastaan. Ei. Jumalauta! Ei, hyi, hyi. Hyi. No, osu on jäi. Elikkä... joku. Toi on hyvä. Yksi on kuollut. Kello yli. Kommi. Ei helvetti. Se tulee sinne oikealle ylös. Siinä... No joo. Siellä vasemmalla ihan ylhäällä ikkunassa. Siinä oli viimeksi. Siinä. Mene vaan. Mä peste. Juokse, juokse. Ei se feikkus. No joo, hyvä. Hyvä. Yksi. Sulle jäi yksi. Sulle jäi yksi. Säkö. Yksi. Hmm? Joo, tää on viimeinen. Vielä yksi. Me tarvitaan vielä yksi, niin sit me voitetaan. Tää harjoittelee. Hyvin sä opit.
Hyi saamari. Noin. Eikä. Me voitettiin. Good job, man. Good job. Joo. Sille. Sullekin voitto vihdoinkin. Pooni pistettä. Ei nykö estää joo työ. Mitä? Joo, saavutus. Loma. Loma? Nyt olen lomailla, joo. Nyt ollaan lomailla, joo.